Joo, eli tällainen hyttivenehän tuli Kajaanista kyytiin keskiviikkona ja sitten lähdettiin kovaa kyytiä kotia koko poppoon. Niin. Tästä olisi tarkoitus lähteä muokkaamaan keskimoottoriveneestä perämoottorille. Pitkärikisellä ja sähkötrimmillä olevaa perämoottoria lähdetään seuraavaksi etsimään, mikä tähän saadaan sopimaan. Tosiaan, jos kiinnostaa projektin seuraaminen, niin voin kuvailla enemmänkin tästä videota vähän tekovaiheista ja vastaavista. Olen ennenkin joskus vähän lasikuituhommia tehnyt, mutta en ehkä näin suurissa määrin. Tässä lähdetään toteuttamaan edellisen omistajan haavetta muuttaa hytilliseksi loppuun rattiohjauksille ja mitä nyt muita herkkuja kalastusveneeseen tarvitaan. Mutta kannattaa ottaa seurantaa, jos tämä projekti on kiinnostaa.